No niin, moro kaikille. Mun nimi on Paananen. Ja tänään tulee vaan tämmönen niinku kameralle rupatteluvideo. Eli tosissaan ihan vaan niinku rupatellaan ja jutellaan niitä näitä. Tee mitään se ihmeellisempää. Ja tälle näin. Mutta joo, eikä siinä muuta kuin lähdetään suoraan vaan juttelemaan. Mulla on niinku aina sillä välillä sellainen niinku tiettyjä kausia, että mä en kuvaa hirveästi videoita. Että niinku, ei vaan jotenkin niinku saa aikaiseksi. Ja sit kun ei ole paljon videoideoita, niin ei vaan niin jotenkin saa aikaiseksi niitä videoita, että sitten saattaa olla vähän pidempiäkin välejä, että ei tule videota ollenkaan. Ja tälleen näin, mutta mä oon just tässä arvannut miettiä, että pitäisi kuvaa joskus jotain pelivideoa. Mä mietin, että mä voisin kyllä jonkun pelisarjan niin aloittaa, tai niinku pelivideon tehdä, tai sitten ihan aloittaa jonkun kunnon niinku pelisarjan, että niin tulisi monta osaa ja semmoista. Mutta mä en oikein vielä tiedä, mikä peli se voisi sitten olla. Se on hyvä kysymys. Tulee joku Valheimi tai en mä tiedä. Joku hyvä peli. Ja näin. Mutta mulle saa tosiaan kyllä myös ehdottaa, että jos on joku hyvä idea, että mitä pelejä tai ylipäätänsä mitä videota haluaisi, niin voi aina ehdottaa tälleen. Mutta kyllä mä varmaan voisin joku pelivideo ainakin kuvata. Kun niin mulla niinku, onkohan mulla sitten se yksi Fortnite-video. Taitaa olla ei oo ainut pelivideo, koska on mulla se RP-video. Oikeastaan pari pelivideoa vaan tällä kanavalla, niin olisi ihan kiva, jos olisi niinku saisi niin muitakin pelivideoita kuvattua ja näin. Mulla on nyt täällä uudessa laitoksessa ruvennut menee vitusti paremmin. Mä en oo kertaakaan hatkannut, enkä ole väkivaltainen tai mitään sellaista. Mulla on itselläkin paljon rauhallisempi ja sellainen parempi fiilis ollut jotenkin tässä, että ei oo niinku ärsytynyt tai ahistanut koko ajan, että on aika semmonen rauhallinen fiilis tälle näin, että se on hyvä juttu ja tälle, että on nyt aika hyvin asettunut tänne uuteen laitokseen tälle näin. Mutta joo, ei mulla sille hirveästi muuta, että haluaisin vaan jutella kameralla ja tälle näin, että paljon kuittaa ja me nähdään seuraavassa videossa.